tehdä. Älä nyt levittele haaroistolle. Saakeli. Röyhkee poika. Tää kattoo tolle. I wish I had friends. Okei. Tuo sprintatakki taas. Terve. Nuolia. Good deal. Good deal, joo. Special offers, discounts, bet. Excellent shot. Take some. Bang. And problem's gone. Agreed. How much did you say? That's a deal. Great. No, I can all pärjää. As you wish. Guys, you are crazy. Mihin vittu mun tää nyt mennä? Ah niin, mulla on tämä systeemi. Suoraan. On tää sprintti juoksua, niin mä fuck it. Jee, mennään ulos. Ulkona on kivaa. Mennään valon! Onks se paha asia? Juna tulee päin tuolta. Fuck! Okei, okay, kiitos. I'm out. Wow. Outpost! Niin. I went up again. No, sanon kohta. To the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow. I was warned in Hall Station about a new squad of Nazi rangers on the surface. Okei, Nazi-rangereita. Täällä tarvitsee maskia. Hop. Niin, tämä kavereille meni about 7-8 tuntia pelata tää niinku läpi. Että jees. En tiedä, mä oon nyt katoin tuossa Steamista, niin mä oon 3 tuntia tää pelannut. On tässä vielä varmaan jonkin verran tehtävää. Onks tää nyt natsi-ihmisiä? Tää. Tittidi! Hello! Do you have your gear, Schaffura? If I have to hoof it back from the airlock, I'll break your ass. Sure, sure. I mean, I didn't forget, Herr Officer. Herr Officer. Ei varmaan yhtään kylmä tällä vedessäkin. Okei, nyt vedetään taas Sneaky Snake. Snake Snö. Holy shit, siellä lössi. Onks otan nyt silmää tän laaserilla? Hello. Antaa noitten mennä, mä varmaan pystyn tappelemaan nyt kaikkia vastaan. Nyt kun tuittaa kättäkin ihan by the way. Vittu, tuleeko sen tänne? Tossa on tikkaat, shit. Mun tuurilla tulee tot tikkaat just. Now, let's go through it again. We have 15 minutes at max to get the airlock open. If we don't make it in time, fall back to base. I've been thinking about blowing it up. What do you say, Herr Officer? Staying up here gives me the creeps. Look what we have here, a thinker. Brilliant! And did you think about what we do? Toi kuulostaa tolta... Mikä se on se yksi jätkä, joka kuoli? Cut the chatter! Reichsführer gave us clear task to capture this station quietly! Ei toi aika, mä en nyt osas tulkita sitä, että se varmaan loppuu kohta. Miten mä pystyn vaihtamaan tämän maskin? Oh shit, ne tulee päin. No vittu! Saatana, pakkohan niitä huomata tottakai. Shit. Au! Saatana. Vittu! Saatana. Voika vituttaa tää peli. Tää on jostain syystä niinku... ultra vaikea. Voisin saman katsoa mikä vaikeus tässä muuten mulla on käytössä. Game options. Difficulty normal. Joo, minkä kai laitetaan hardilla, jumalauta. Okei, okay, jos me nyt mentäis vähän sneakin mentä. Let's move! Follow each other! It's all covered with ice, so watch out!
Tässä on hyvä camp spotti. Odotellaan nyt tulee. Koska mun en tii. Kun ei nyt tuu tänne, niin kaikki ok. Ei sieltä nyt lähtee tulemaan. Sanotaan natsit. Vittu oikee penaamista saakeli menee vuosia tässä näin. Tulkaahan voi pojot. Kuten aikaisemmin sanoin, niin tää on yksi niistä harvoista peleistä, mitä mä en jaksais kuvata, koska jostain syystä tää ei vaan innosta niin paljon. Kaikki on, vittu, tää on paras peli ikinä. Ei oo kyllä mulle tullut vielä sitä fiilistä. Mulla jäi Deus Exekin kesken, se Human Revolution, mä kuvasin sitä omalle kanavalliselle joskus, mutta mulla ei ollut innostusta enää jatkaa sitä, mä lopetin. Se on ainoa pelailu, mikä on lopettanut kesken, koska innostus loppu. Mutta tääkin alkaa vähän olla sellainen, että tätä ei jaksa. Mutta mä yritän nyt saada tän läpi, vaikka ei jaksakaan nimittäin, en ole näitä luovuttaja-ihmisiä. Harvoin jätän muutenkaan kesken. No niin. Ja ne menee tosta ohi. Menkähän pojot. Pääsinkö mä täältä niinku nätisti? Tuolla yksi vartio tuli ylhäällä. Pääsen vaan ihan niinku sneakisti, ilman ongelmia, okei, kiva, kiva, hyvä. Hyvältä näyttää tällä hetkellä. Ei tuo Artio on, kun se mitään hengittää, alkaa vituttamaan. Kuka, ihan kun mä hengittäisin koko ajan mikkiin, ei varmaan kivan kuulosta, saatana. Vitun Artio on, kun hengittää ja lopettaa sen hengittämisen, jos kaikki ok. Mistä ne tuli? Täältäkö? Pitäis mä mennä tonne ylös? Okei, tosta meni. Mä nyt ne päätti vaan huomata yhtäkkiä, mutta selvä, kiva. Kun pari kutiakin noilta niin tappaa, niin se on ihan vitu okei. Kuuluu noissa hurse äänet. Hyvin. Luotio suoja johonkin metalli. Piikkiä. On yks osti nyt medkitte. Muuten mä oon aika kusessa. Saatana. Anna nyt ravaa, poika. Shit. Maski hajoaa. Shit. Kaks kutia mä oon taas ihan heikoilla. Kattokaa nyt tätä. Normaal vaikeudessa, minkä ruvetaan harjoilla? Haluaisin tietää. Noin, yksi down. Mistä ampuu? Saatana, kun ei näe. Nyt osuu vissi ainakin. Täällä lähtää verta. Tuolla on joku. Vittu ku ei näe niin tarkasti tonne. Tossa juoksee joku. No. Se onkin halkeammat kun nekin on tosi edes. Mitä vittua nyt? Uusi filteri, okei. Okay. Tartuja me ei hengitäkään niin raskaasti, koska se filtteri, mikä sitten sen aiheutti. Ylhäällä pitäisi olla vielä se yksi jäbä. Tuolla on joku.
Vittu, monta kutia noihin vaatii, että ne kuolee. Noin, sain maskin sieltä ainakin pois päästä. Kuditkin loppuu kohta, tarvitsee sitä jostain lisää, joten juostaa sit on yhden jäbän ruumille. Stop. Uus maskikin olisi ihan nice. Mä saan mukana tosta. 4 kutia. No niin, tällähän pärjää. Tossa on uusi maski. Hop. Näin. 11 filtteriä, niitä on 17 yhdessä vaiheessa. Okei. Au. Mistä vitosta se taas ampuu? Kun ei näy ihmisiä. Tuolla joku. Hei. Vittu. Mihin se nyt hävis? Vittu. Miksi tässä ei voi kuteja? Aina ne on loppu, kun just saamassa amputtua. Oh! Nyt on maskia, poika. Mitäs se... Ne. No. Son of a bitch. Ei oo maskia. Mä sille toinen. Okei, kannattaa näkyy ampua päähän täällä pihalla, nyt kuolee aika käsin silloin. Selvä. No. Yleensäkin kannattaa varmaan päähän. Okei, kello. Selvä. Shotgun käteen menoks. Lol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 . Lisää shittiä. What? Epic source äänet. Okei. Okay. Mihin mä sain nyt kuteja? Sainko mä... Mä en saanut tähän. Vai sainko? En. Tähän. Ehkä, en tiedä. Okay, let's go. Täällä on lumimyrsky menossa perkele täällä. Okei. Okay. Ai, saakeli. Taas yksi kutini. Boks, mä oon melkein kuolemassa. Wow! Sehän läks vetää. Tässä mun taas olet tää lopussa. Joo, näköjään. No, tää lähtee sitten itestä. Copyright! Joku huutaa siellä. Saa hyvin sopa. Haulikko, kiitos. Tai mulle merkittää enää. Näin huoli. Pituttaa, saatanasti. Luolta ja checkpoint varmaan sieltä vitu shashalluolta, saatana. Tästä selvä. Kurit, how does they work? Mitä vittua, mistä? Tulkaa pojot. Viesti. En kato vielä.